Tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa näyttää mitä vaihtaa Golf 4 tuhkakuppi. Eli aloitetaan ottamalla siitä niin se tuhkakuppi pois. Kuten näet videolla. Sitten siellä on yksi ruuvi. Tää on oikea koko. Ei. Olisiko sitten toi? Jep. Sitten otetaan se ruuvi siltä pois. No niin. Nyt saatiin se. Ja nyt me halutaan vähän nostaa sitä ja vetää sieltä pois päin se tuhkakuppi. Tai mikä vittu tän nimi onkaan. Sitten panetaan toi alas ja vedetään se piuha irti. No ne, vedetään yhdellä kädellä, niin on vähän vaikeeta. No niin, se on pois. Sitten takaisin laittaa on niin helppoa kun ottaa se piuha. Katsoo kummalla puolella tuo muoto ja sitten pistää se takas sinne niin. Noin. Sitten se voi pistää sinne takaisin päin menemään. Toi piuha tossa pitäisi työntää, että se menee helpoiten sinne. Kun se työntää, niin se menee tollaan. Se vaan työnnät se sinne alas ja vedät vähän tähän itseä päin. Ja pistät sen ruuvi sinne takaisin. Ja sit pistät ruuviveisselillä tiukalle takaisin. Tai sitten ihan vaan kädellä saa myös. Vielä laita ruuviveisseli vielä tiukalla. Oikeaan suuntaan kääntää laittaa tiukalle. Ja vasemmalle löysentää. Pistää takas sinne niin. No. Sitten toi vaan takas sinne niin.